Poistumisreitit laivoista. Tallingsiljan ja Eckerölainin alukset kiinnittyvät terminaalirakennuksesta katsottuna sen vastakkaisille sivuille. Poistumisreitit laivoilta muodostavat näkevien ison Y-kirjaimen muotoisen kuvion. Terminaalista päin katsottaessa Eckerölainin alus on näkevien Y:n yläosan oikeanpuoleisessa haarassa ja Tallingsiljan alus on vasemmanpuoleisessa haarassa. Aluksista poistutaan Y:n yläosan haaroista. Eckerölainin alukselta tultaessa liukuovista käännytään käytävällä vasemmalle ja Tallingsiljan alukselta oikealle. Lyhyen matkan päässä kulkureitit yhtyvät Y-kirjaimen rungoksi. Matkustajakäytävien sivuseinät ovat lasia ja niiden läpi on näkymät joko lähtöaulaan tai ulos satama-alueelle. Kun Y-kirjaimen runkoa kuljetaan eteenpäin noin 20 metriä, vasemmalta kuuluu alaspäin kulkevan liukuhihnan ääni. Tässä käännytään vasempaan 180 astetta hihnalle. Hihnan alapäässä kuljetaan muutama metri vasempaan, käännytään uudestaan 180 astetta vasempaan liukuhihnalle, joka päättyy alas ensimmäiseen kerrokseen. Alhaalla on tulli vasemmalla seinustalla ja ulko-ovet suoraan edessä. Jos haluaa käyttää hissiä, kolmannessa kerroksessa ohitetaan liukuhihna ja kuljetaan noin 10 metriä eteenpäin. Vasemmalla ovat hissit, jotka kulkevat ensimmäisen ja kolmannen kerroksen välillä. Ensimmäisessä kerroksessa käännytään vasempaan kohti ulko-ovia ja ohitetaan tullin tilat. Kun liukuovista tullaan ulos rakennuksen edustalle, edessä noin 100 metrin päässä sijaitsevat raitiovaunupysäkit. Ulko-ovilta oikealle on taksiasema, johon johtaa oikealle sijaitseva metallikaide.